No joo, tunnelmat on tietysti erittäin hyvät, että lähdettiin tietenkin voittoa hakemaan ja voitto haettiin ja tietysti jälleen tuollainen aika SPV-mäinen nousu tuolta takaa ja kyllä joukkue osoitti taas tänään luonnetta ja se on käsittämättömän hieno olla tuolla coachina, kun tämmöinen jengi pelaa siinä edessä ja nähdä se tavallaan kerta toisensa jälkeen, että näissä paikoissa on makeita, jengi nauttii, me nautitaan ja sähly on kiva. No kyllä varmaan kaikki näki tänään, että se tuli meillä todella aidosti ja syvältä ja sitten se tuppaa kyllä näkyä sinne kentällekin, että sielläkin olevat tietää, että nyt asialla on merkitystä ja kannattaa pelata niiden eteen. Kyllä se niin kuin aina sieltä DNAsta lähti on se, että pelissä pelataan se ensin se 60 ja sitten katsotaan mikä tilanne on siinä, jatkuuko vielä. Ja me ymmärretään se hyvin, että tietyllä osa-alueella me ei voida tällä hetkellä olla mitään dominoiva joukkue, mutta me tiedetään myös se, että kun pelataan peli jokainen minuutti vaihto kerrallaan, niin me pystytään sitten löytämään niitä keinoja peliaikaa, miten me parannetaan sitä tekemistä. Ja tänäänkin en mä pysty sanomaan, mistä me niitä maaleja tavallaan lähdetään haluamaan, mistä me tehdään niitä, mutta porukka löytää ne. Mä uskon, että jokainen pystyy ajattelemaan aivoilla, niin se näkyy tänäänkin. Ja sitä kautta sitten tuli myös se palkinto. No kyllä se maistuu, että se on juuri näin, että aika on jo ehtinyt vierähtää ja tossa on niin kuin aika kova sukupolvivaihdos ollut menossa ja nuori nouseva polvi ja sitten muutama vanha kääkkä meitä vielä siellä seassa, niin on se makeeta.